Moikku, tänään meikataan, mutta mun poikaystävä selostaa mun meikin. Nyt se laittaa jotain kiiltojuttua naamaa. Siinä luki jotain glow, jotain semmoista. Sitten se levitetään naamalle. Sitten jotain ihme mousse juttua. Sitä se laittaa nyt kasvoihin myös. Tommosella ihmeen levityssienitulla. Sitten jotain ihmeen juttua vielä sitten myös. Mä en tiedä, pehmentääkö toi jotenkin vielä sitä kasvoja tai jotain. Sitten tämän tien kulmakynä pistetään. Kulmat näkyy paremmin. Niitä laitetaan tuohon kulmiin ja sitten jollain ihmeen kulmaharjalla levitetään sitä vähän se. Sitten laitetaan jotain, mikä vissiin korostaa niitä kulmia tai jotain. Ja sitten taas käytetään tuo ihme sientä. Noin. Sitten jotain ihmeen blush-juttua. Toi joku, onks toi highlighteri jotain? Poskipunaa. Vissiinkin. Sitten jotain tää olisi voisin vissiin sitä highlighteria. Ja nyt laitetaan. Sitten laitetaan ripsiseerumia. Joo, tämä tiedä. Ja niitä laitetaan näyttävästi kulmiinkin. Ja sitten vielä eyelineri. Mä en muista mikä se on suomeksi. Sitten vielä laitetaan ripsaria. Ja. Sitten vielä jotain ihmeen spray-juttua. Ja puulihuna. Huulipuna. Ja sitten on valmista. Sitten vissiin push.